haluan tästä useamman kappaleen, joten valitsen kopioi. Ja tämän jälkeen valitsen liitä määräten ja uusi taso. Ja näemme tässä, että saamme uuden tason ja voimme sitä muokata sitten erikseen muista. Ja lisätään tässä useampi kappale. Valitsen skaalaustyökalun. Siirrän sitä hiukan sivuun. Ja käytän kiertotyökalua. Valitsen seuraavan tason. Ja siirrän sitäkin hiukan. Ja käytän viistoitustyökalua. Ja valitsen uuden tason. Ja kokeillaan tässä perspektiivityökalua. Ja siirretään vielä viimeinen kappale. Ja peilaustyökalulla saan sen käännettyä ympäri. Ja viimeiseksi valitsen tämän taustatason. Valitsen siitä kaikki. Siinä on tämä harmaa malli vielä jäljellä. Ja leikkaan kaikki pois.